Niin, tässä nyt tulee uuden videon pariin. Tänään me teemme makaroni ja loda. Hyvä. Oikea. Tuonne vettä tänne. Mitä mä tän sulle kenttiin? Mä tuon näytän kohta. Tän makaroniin. Siellä on mun kitsat. Ja mun läppäri. Missi! Missi! Päp. Hus. Niin. Te olette piilokameras. Joo, eli. Joo. Tänne on. Suola. Älä vaan sano, että se on leipunut. Hyvä. Nois, tulee videota just sen vaiheessa. Tuo liit tähän ja tän sieltä jauhelihaa saadaan laittaa mikroon hetkeksi. Minuuttia. Se on ihan ok. Jaha. Täällä on. Tän tehdään näin. Joo. Tänne. Te odotellaan, että jauheli jo. Siellä menee. Tässä välissä voisimme tehdä munamaidon. Maito. Ja tänne.
Esto. Missi. Höp. Hyvä Ville. Saat palkinnon kohta. No niin. Täällä jutskat alkaa horkkaamaan. Noin. Ja sitten jauheliha. No niin, tervetuloa takaisin.
Sitten heitetään koko roska tuonne. Tuonne. Että kaadamme. Sitten vaan lykätään koko helvetin helahoito uuniin.
sen tämän olla puoli tuntia tai tunti katsoo vähän, että millaiselta tulla näyttää. Ja aina kun ollaan saatu tehtyä ruoka, niin tän vaan siivotaan. No, se oli siinä. Täällä on kaikkien ollisopasti uuni, joten se on. Nähdään ensi videossa. Jätä like, tykkää, tilaa kanava, se tilausnappi on jossain täällä, tai tilaa jos haluat. En pakota. Mut nähdään ensi videossa. Se on täältä erään moro!